Eli moro kaikille, ollaan taas uuden videoparissa. Eli tähän tosiaan tällainen sarja nimeltä pusketaan kaikki brawlerit max-rankille, jotka meillä on kohta vielä max-rankilla. Meiltä puuttuu en tiedä kuinka paljon, mutta pari enää. Eli tänään tosiaan mä spinnaan wheeliin ja katon, että mikä brawleri tulee ja me pusketaan se 1K tässä videossa. Niin, mennään heti videopariin. Noniin, eli meillä on tosiaan tässä nämä 3 brawleria, jotka mä valitsin näistä, jotka on alle 1K, että mikä näistä me vedetään siis 1K tässä videossa. Eli spinnataan nyt wheel. Okei, eli me saatiin penny, eli musta tuntuu, että me voidaan mennä nyt Brawl Starsiin ja otetaan sieltä penny ja katsotaan kuinka korkealla meillä on se. Okei, me ollaan nyt takaisin täällä Brawlessa, eli mä avasin tän pennyn tästä ja mä näin, että mulla on tosiaan 909 pokaalia täällä, niin mä ajattelin, että mä voisin puskea tän nyt 1K Brawl Ballis kavereiden kanssa, koska meillä on just 5 winstreakia, eli ei haluta hävitä millään tavalla, niin mennään heti videopariin. Noniin, eli ollaan tosiaan viimeisellä pelillä max-rankillä pennyllä. 11 winstreak on mennyt hyvin kyllä friendein ja tiimeitteen kanssa. 11 voittoputki. Niin mennään vetää. Mä näytän teille tämän viimeisen pelin. Eli meillä on tosiaan Clancy, Spike ja Dynamite vastas. Niin ei pitäisi olla mitenkään kauhean vaikeet. Tästä nyt mennään vaan tänne. Perfect hyppää sinne hyvin. Melkein sai maali. Harmi ei saanut. Meillä on superi. Me voidaan throwbackia, kun meillä on hyvä star power. Clancy tulee olemaan vähän ärsyttävä, mutta onneksi meillä on tumppi, jonka pitäisi tappaa se. Meillä on ihan hyvä komppi näitä vastaan, niin ei pitäisi olla mikään iso ongelma. Tuo Clancy ei vaan saisi saada noita sen leveleen. Se on niinku tärkein. Eli mennään periaatteessa fokusaa tätä Clancyä vähän pahemmin, niin voitais saada voitto. Noniin, näis perfect sieltä skoraa jo. Aika helppo match-upi vastas ja ei muut, sieltä pitäisi olla skoori, ei oo. Melkein, mä käytin superi ihan turhaa tohon. Tumppi kuolee todella nopeasti ja me ollaan häviöllä. En tiedä mitä ollaan häviöllä, me ei voida tosiaan hävittää tätä on niin helppo match-upi meille, että nyt me vaan vähän sellattiin tässä alussa. Sieltä tumppi vähän vetää hyperillä. Mun pitäisi saada tää sisään. Ja tumppi sieltä varmistaa vielä. Eli tosiaan jos haluatte nähdä lisää tällaisia videoita, niin muistakaa liikkeä, kommentoida ja jakaa tää teidän kavereille, jos te haluatte nähdä lisää tällaisia videoita. Sieltä penny, GG. Tier Max, GG's.